Tämä kyselytunti kuulostaa siltä, että ministerit eivät ole ihan tietoisia siitä, mitä aluetasolla ja paikallistasolla tällä hetkellä on sosiaali- ja terveydenhuollossa tapahtumassa. Ministeri Juuso tässä aikaisemmin totesi, että erikoissairaanhoidosta pitää säästää, jotta voidaan ohjata lisää resursseja peruspalveluihin. Nyt on käymässä päinvastoin. Te olette tekemässä valtakunnallisesti päätöksiä, joilla te leikkaatte ja säästätte erikoissairaanhoidosta, ja samanaikaisesti alueella heikennetään peruspalveluita ja vanhuspalveluita. Toivoisin itse sitä, että hallitus tekisi edes niitä toimenpiteitä, mitä hyvinvointialueet itse ovat toivoneet hallitukselta, jotta he pystyisivät puuttumaan kustannusten kasvuun. Ja vuokratyövoima on tässä yksi konkreettinen asia. Tämä verkosto, joka selvitti erilaisia keinoja puuttua vuokratyövoiman kustannusten kasvuun, antoi esityksensä helmikuun puolessa välissä 3 erilaisesta lakimuutoksesta. Ja haluan kysyä ministeri Juusolta, oletteko tuomassa lakimuutoksia eduskunnan käsittelyyn, jolla annetaan hyvinvointialueille mahdollisuuksia puuttua tähän vuokratyöongelmaan? Ja voisiko ajatella, että Suomi olisi aloitteellinen ehdottamassa muille Pohjoismaille, että yhteispohjoismaisesti tehtäisiin ratkaisuja vuokratyövoiman käytön rajoittamiseksi terveydenhuollossa? Kiitoksia. Tällä hetkellä keskitymme täysillä tähän sairaalaverkkoon, mutta kunhan tästä saadaan esitys aikaiseksi, niin kyllä me tähänkin tietysti tulemme kantaa ottamaan ja katsomaan, että millä lailla sitä viedään eteenpäin ja tilannetta helpottamaan. Tämä edustajan esiin nostama pohjoismainen yhteistyö on mielenkiintoinen uusi avaus. Kyllä, pistän tämän korvan taakse ja katsotaan, olisiko mitään tehtävissä, koska tiedän, että ongelma on iso Norjassa. Voitteko kuvitella, että olen yhden kesän ollut Norjassa töissä vuonna 2010 ja edelleen sieltä tulee kyselyitä, että olisiko kiinnostusta tulla töihin Norjaan. Yli 10 vuoden päästä, niin voitte arvata, että kuinka iso se hoitohenkilöstön puute on, kun näin tällä tavalla täytyy rekrytoida hoitajia muista Pohjoismaista.